Moi, täällä ollaan kävelyllä tässä lähimettässä Pellikassa. Ei tänään ehtinyt pitemmälle. Meille tuli eilen vähän pitempi reissu tuonne Sotkamoon ja siivoushommat jäi sitten tälle sunnuntaipäivälle. Ja kun ollaan sairasteltu koronaa puolitoista kuukautta, niin me voitte kuvitella, kun ei ole siivottu, niin miltä talo näyttää. No, ei sitten enempää. Täällä on silti hyvä käydä vähän tuulettumassa. Maa on pikkusen jäässä ja lunta on vähän ja aurinko paistaa. Ja täällä on niinku kerta kaikkiaan upeen näköistä täällä metässä. Ja tästä pääsee takaisin kotiin, niin se pitää vielä siivoushommia jatkaa. Ja yksi tärkeä asia tietysti tälle päivään on kirkollisvaali. Että en ole vielä käynyt äänestämässä ja täytyy nuuskia se oma numerokin sieltä, että joskus vaimo äänestää sen, en tiedä. Mutta seurakunta on itsellä aika tärkeä juttu ja tuossa poika soitti äsken ja kysyi multa sitten, että no iskä, mitkä on niin kuin ne sun arvot? Kun ajattelee niitä vaaleja. Ja yllättävän äkkiä sain sanotuksi, että se, että seurakunnassa ihmiset on yhdessä ja sovussa. Ja toinen arvo, joka oikeastaan, jonka päälle seurakunta laskeutuu, on armo. Kaikkinensa, eli evankelium. Siinä se oikeastaan sitten onkin, että siitä lähtee sitten kaikki muu. No, tuossa kun lähdin lenkille, niin kuuntelin roomalaiskirjettä ja oikeastaan siitä nyt mitään erityistä kohtaa muuta kuin oikeastaan se roomalaiskirjeen henki ja se, mitä Paavali opettaa laista. Ja oikeastaan mäkin olen sitä niin kuin monta kertaa roomalaiskirjettä tutkinut ja lukenut, mutta en ole aikaisemmin huomannut, että siellä on myöskin tämä avioliittoajatus. Ja ikään kuin Paavali sieltä ottaa esille Mooseksen laissa olevat säännökset, että kuka saa mennä uudestaan naimisiin. Eli puolisoa sitoo se puolison elämä. Niin kauan kun puoliso on elossa ja vaikka olisi erossa, niin puoliso on sidottu siihen toiseen. Ja vasta kun puoliso kuolee, on oikeus mennä uudestaan naimisiin. Eli tää on lainhenki, se koskee meitäkin. Se tulee sieltä 10 käskyn kautta. Ja me sitten luetaan sitä 10 käskyä ja siellä sanotaan, että älä himoitse. Me yritetään sitä toteuttaa. Niin laki toteaa meidät syntisiksi, koska mitä enemmän me yritetään sitä lakia toteuttaa, niin sen selkeämmin me huomataan, että me ei sitä lakia pysty toteuttamaan. No miten sitten tämä Paavalin verranto siihen Mooseksen lakiin? Jos me ajatellaan sitä lakia, jos me ajatellaan sitä puolisona, eli laki on se vaimo tai mies, puoliso. Ja oikeastaan vasta kun me kuollaan sille laille, kun se puoliso kuolee, eli me kuollaan Kristuksen kanssa, niin me kuollaan pois sitä laista. Laki tuomitsee meidät kuolemaan, me tarvitaan Jeesus. Ja näin me tullaan vapaiksi siitä laista. Koska Jeesus täytti sen lain meidän puolesta. Ja kuoli meidän puolesta. Ja me kuollaan meidän
meillähän tämä luonnollinen ihminen siinä tilanteessa kuolee, kun me puetaan Kristus yllemme ja me hyväksytään sovitus ja me uudesti synnytään. Ja jotta voi uudesti syntyä, niin täytyy ensin kuolla. Ja tätä tarkoittaa se, kun on, että vapauteen Kristus meidät vapautti. Eli vapauteen lain ikeen alta. Siitä yrittämisestä ja sitä toteamisesta, että ei tule mitään. Me ei pysty täyttämään lakia. No, onko laki sitten huono? Ei. Laki on täydellinen. Laki on täydellinen siinä, että se osoittaa meidän syntisyyden. Norvanto hyvin hienosti vertasi sitä lakia uuteen autoon. Että jos sä saat uuden auton alle ja ajat ensimmäisessä mutkassa kolarin, niin vika ei ole sen uuden auton, vaan sen kuljettajan. No, mulla ei ole kyllä näin hienoa kehystä taustaa ollut ikinä. Täällä kävelee ja otan varren päässä tämä puhelin, että minäpä jatkan täällä köpöttelyä. Ja niin, ehkä nämä sanat sopii tämmöiseen tuomiosunnuntaihin myöskin. En tiedä, julistetaanko tänään kirkoissa lakia ihmisille. Jotkut sanoo, että ei saisi, että se taakoittaa ihmisiä. Mutta se on aika epärakkaudellista, jos me emme kerro ihmisille, miksi me tarvitaan Jeesusta. Jos emme kerro laista, me vaan hymistellään rakkaudesta, niin me aletaan itse säveltämään itsellemme, kuinka tätä elämää eletään. Ja me ei erota pahaa hyvästä ja hyvää pahasta. Moi.